No niin, meillä vissiin käy. Eli terve tosiaan kaikille. Mä oon Lumoluuri tai ihan Lariksikin voi sanoa. Ja mä tulin pelaamaan vähän Tetristä tänään. Eli tämmönen moderni Tetris-peli kuin Tetris Effect 2018 julkaistu. Ja Journey Mode Expertillä olisi tarkoitus vetää 27 kenttää mahdollisimman nopea. Siinä oikeastaan perusteet. Ja täällä sohvalla mun kanssa on myös Osku, joka ystävällisesti tuli kommentoimaan. Joo, mä yritän ehkä kysellä semmosia maallikon kysymyksiä. En tosiaan tästä pelistä hirveästi ymmärrä, jospa niistä kysymyksistä taas apua myös muille. Kyllä. Ja Osku on tosiaan ollut mun striimissä yhden kerran katsomassa. Katoit varmaan 10 minuuttia ehkä sitä luokkaa. Jotakin semmoista. Et se on sun lähtökohdat. Joo, kyllä, kyllä. Ja mä oon pelannut noin 12 vuotta Tetristä. Mutta tää on ihan uutuus. Mikä on paras Tetroidipalikko? No voi puhua niistä Tetris-palikoista vähän myöhemmin, mutta lähdetäänkö me pelaamaan? Onko siellä ajanotteet ready? No niin. Ja sitten lähtee 3, 2, 1 ja Tetris. No niin, eli tosiaan peruslähtökohtana on pelata hyvin perus Tetristä. Ei tehdä mitään suurempia ylläreitä. Jos täällä on katsojia, jotka on pelannut modernia Tetristä, niin saattaa kaiken maailman cheesepinnit ja muut olla tuttuja. Niitä vältellään tänään, vaikka ne olisikin hienoja näyttää, niin pyritään ihan perus Tetrikseen, koska ne on kaikista nopeampia, yksinkertaisesti. Pisteillä me ei tehdä mitään. Nyt on vasta niin. Ensimmäinen kenttä menossa ja mä oon nyt ihan silleen, että eihän tässä pysy edes mukaan. Joo, tässä jotenkin niinku, kun vuosikausia pelannut Tetristä, niin on vähän sokeutunut sille, että mikä on niinku minkäkinlaista Tetristä. Niin. Jotenkin itellä tulee helposti semmoinen olo, että no se, että mä oon semmoinen ihan perus OK nopea. Etenkin kun katsoo jotain maailmanennätyspelaajia. Mutta sitten niinku, kun puhuu kavereiden kanssa, esimerkiksi just eilettäin katsoin vierestä, kun tämmönen kasuaalipelaaja testasi tätä, niin eihän se meinannut ensimmäistä kenttää päästä läpi, tai siis ei päässytkään lopulta. Sä pelaat siis expertillä. Mikä näissä, niin kuin, mikä tekee tästä expertillä? Miten se eroaa niistä muista vaikeista? No noin. Tässä on aika paljonkin eroja. Nämä peruskentät on ihan samat, eli niiden ulkonäkö on sama. Mutta tässä on enemmän laineja ja tämä kulkee nopeampaa tällä. Eli kaikkien kenttien nopeus on huomattavasti nopeampi. Hei, nyt oli jo eka kenttä. Joo, se oli eka kenttä. Siinä ei kyllä kauan. 48 pitäisi saa joka kenttä. Joo, viimeinen kenttä on 90 lainia. Joo. Mutta muuten niin 48 on joka kentässä se lähtökohta. Joo, ja tosiaan pienemmillä vaikeus tasoilla. Mitenhän, muistankohan mä ulkoa, miten ne menee. No nyt päästään tekemään T-spinni. Noin. Nice. Pienemmillä vaikeustasoilla, niin nyt katkee vähän ajatus, kun täällä tulee misdroppia sen verran. Joo. Niin ne lainit mahtaa mennä. Toivon mukaan mä ihan täysin valehtelee. Onkohan ne niinku, en mä nyt kyllä. Onko se niinku kuinka paljon vähemmän? No siis ne on paljon vähemmän. Vaikka ne on paljon vähemmän. 20. Vai 10? Ei ihan 20, ei ihan 10. Mitähän se olisi beginnerillä? Beginnerillä taitaa olla, olisiko se joku ärsyttävä, joka ei ole neljällä jaollinen luku. Okay. Neljällä jaolliset kentät on kivoja, koska periaatteessa voi, jos kaikki menee hyvin, niin tehdä pelkkää Tetristä. Tehdäänpä tuonne tuommoinen, niin voi periaatteessa pelkillä Tetriksillä tehdä. No niin, sitten sanotaan vielä, että mikä se Tetris. Aivan Tetris, totta. Tämän takia mä otin maallikon tänne, että nimenomaan osaa niinku kysellä näitä. Eli Tetris on siis tätä. Kun saa neljä riviä kerralla pois, niin se on Tetris. Sä pyrit koko ajan siihen, että sulla jää tonne oikeaan nurkkaan tommonen niinku pitkän palikon. Joo, kyllä, koska tässä animaatiot vie yllättävän paljon aikaa. Joissakin moderneissa Tetriksissä ei ole animaatioaikaa ollenkaan. Joo. Niinku line cleareille, mutta tässä on
melko pitkätkin, niin mitä enemmän mä saan Tetrikseen, niin sen vähemmän menee animaatioihin aikaa ja sen. Mä luulin, että se olisi niinku hyvä, että on pitkä animaatioaika, niin kerkee niinku miettiä. Ei, koska nyt, aika niin, kulkee koko ajan. Tätä ei siis katsota peliajasta, vaan tää katsotaan ihan niinku RTAsta. Aivan. Tää aika. Mutta ei mun mielestä, en mä ole koskaan tuijottanut tuota kelloa niin tarkkaan tässä pelaatessa, että en tiedä pysähtyykö se muutenkaan. Niin, mutta sehänpä tämmönen. Tuolle pitää vähän tehdä tilaa aina tuolle cheesepinnille, että se pyörähtää paikalle. Joo, ja sen verran täytyy siis tunnustaa, että kuitenkin jonkinnäköistä taustatyötä mäkin olen tehnyt. Eilen Larin kanssa soiteltiin ja Lari selitteli näitä jotakin niin kuin tämän modernin Tetriksen ja sen old school Tetriksen niin kuin eroja. Ja just nuo, että miten noita palikoita pystyy pyörittelemään siinä, niin kuin kun ne on jo tavallaan pudonnut, niin se on se yksi suuri ero. Joo, se on kyllä valtava erottaja näissä, että jos täällä on joitakin ihmisiä, mä en ole yhtään ehtinyt katsoa chattia, mutta sieltäkin saa huolella kysymyksiä. Mutta jos täällä on porukkaa, jotka on esimerkiksi kattonut Tetriksen maailmanmestaruuskisoja tai mitä ikinä, niin se on nimenomaan Nest-Tetristä, mitä niissä pelataan pääsääntöisesti. Ja näissä virallisissa kisoissa siis aina nimenomaan Nest-Tetristä, joka siis on NS tämmönen klassinen Tetris. Eli siinä ei pysty tekemään cheese-pinnejä. Saati sitten jo. No cheese-pinnejä pystyy itse asiassa, hyvin yksinkertaisia cheese-pinnejä, mutta oikeastaan mitään muuta ei voi tehdä, että S-pinnit, L, J, no I pystyy tekemään kans tradissa, mutta hyvin erilainen flowltaan se peli. Ja myöskin palat lukkeutuu merkittävästi eri tavalla modernissa Tetriksessä, joka mahdollistaa sen, että pystyy pelaamaan tosi paljon nopeampaa. Aivan. Ja myöskin se, että perinteisessä Tetriksessä yleensä palat tulee täysin randomilla, kun taas modernissa Tetriksessä on käytössä tämmönen, puhutaan Seven Back-järjestelmästä, joka siis nimi tulee siitä, että voidaan kuvitella tämmönen 7 palaa kantava pussi, joka täytetään 7 palalla. Ja jokainen niistä on siis näitä erilaisia palasia yhteensä 7. Niin yksi jokaista erilaista palasta. Tuli vähän tyhmä vaihto. Mä voin selittää tämän loppuun. Mä voin kokeilla. Selitä. Eli jokaista palasta niin kuin tulee kerran tulee jokainen pala. Ja sen jälkeen pussi täytetään. Ja sitten tulee uudestaan jossain järjestyksessä niin 7 palaa. Eli periaatteessa jos sulla on tullut tuo pitkäpalainen, niin maksimissaan 13 palaa menee ennen kuin se tulee uudestaan. Kyllä. Sä oot tosiaan tehnyt kotiläksi. Tuolla chatissa tuli, että Tetriksen perusteet 5 opintopistettä, niin tää alkaa vaikuttaa siltä pitkin. Ehdottomasti. Mä oon siis haaveillut. Ehkä jotkut on saattanut hallareista huomata, että opettaja-opiskelijoitahan täällä ollaan molemmat, että musiikkikasvatusta pääaineena opiskellaan. Niin tämmönen Tetriksen perusteet 5 noppaa, niin ois kyllä aika jees. Että ei muuta kuin palkatkaa meikäläiset. Näin pitää, any day. Oletko pelannut Tetris 99? En! Ai. Mikä siis on Tetris 99? Se on Switchille julkaistu tämmönen moderni Tetris, joka on niinku versuspohjainen Tetris. Ja siis syy sille, että miksi en ole pelannut, niin mulla ei oo Switchiä. Oon siitä kyllä haaveillut, mutta Wii Ulla on tykitellyt Zeldani, niin en oo sitten päätynyt ostamaan. Ei kehtaa ihan yhden ilmaisen Tetris-pelin takia lähteä ostamaan 300 € konsoli. Kyllä. Hei, kysytään näitä kenttien erosta, niin onko muuta kuin nopeus? No ei juurikaan. Tietenkin niin kuin huomaa, niin tausta muuttuu aika merkittävästi. Mm. Tää on itse asiassa silleen vähän sääli niin kuin pelata speedrunina tätä, koska tää on todella hieno peli mun mielestä kasuaalina. Että niin kuin näyttää tosi hyvältä. Joo, ja kuulostaa myöskin. Niin, kyllä. Täällä ei mitenkään liian isolla volat oo, niin ei välttämättä fiilistele tuota musaa, mutta plus se menee aika vauhilla. Mm. Mutta tässä siis nämä kentät reagoi tavallaan siihen, tai se kentän musiikki reagoi siihen, että missä vaiheessa sä oot menossa. Ja nämä palaset esimerkiksi, jos on asetukset oikein, mä oon laittanut nyt vähän niin kuin kaikki ekstra jutut pois päältä, että tää olisi selkeämpi pelata. Mutta tietyillä asetuksilla niin nuo palaset sykkii sen musan tahtiin. Niin kuin mä olin kysymässä, että onko se musiikki tehty silleen, että se reagoi niin kuin siihen peliin. Joo.
Ja jotkut kentät myöhemmin nähdään esim. Semmoinen kenttä kuin Downtown Jazz, niin siinä tavallaan pääsee vähän niinku tämmöiseen jatssäveltäjän rooliin. Eli pääsee vähän niinku tekemään tämmöistä jatsbiisiä omalla tekemisellä. Ja sieltä se musiikinopettaja kuoriutuu pikkuhiljaa. Oho. Mites tästä? Tälle no, niin. Mutta normitetriksessä ei olisi varmaan onnistu. Vai oisko? No tuo on itse asiassa, oletan, että normitetriksellä nyt viittat nimenomaan tradiin. No se on niin. Kyllä. Se olisi Olisi periaatteessa, jos puhutaan niin kuin maailmanmestaruussäännöistä, niin mulla siis itsellä on jonkun verran traditaustaa. Mä oon aloittanut modernilla tetriksellä alun perin. Niin. Mutta nyt oikeastaan tässä koronakaranteenin myötä niin päätin, että mä otan tradiinkin haltuun kunnolla, koska olin siinä aivan surkea. Mutta niin, siis sä tradissa... Puhuit, että se on ainakin armottomampi. Se on todella paljon armottomampi. Mutta yleisesti ottaen, jos puhutaan niinku turnaussäännöistä, niin... tradissa aloitetaan leveliltä 18, joka on toiseksi nopein nopeus. Okay. Että nuo äskeiset siirrot ei onnistuisi sillä. Ehkä jos olisi tosi nopea hypertäppää, ja hypertäppäminen on siis sitä, että yksinkertaisesti vaan painetaan niin nopeaa nappeja, että... että pystyy liikuttamaan. Modernissa Tetriksessä ei yleensä hypertäppäistä suosita, koska tämä niin sanottu DAS-järjestelmä, joka siis tarkoittaa Delayed Auto Shift, toimii sillä tavalla, että ajatus katkos, kun täällä alkoi tapahtua kyllä. Mut niin, mistä mä olin puhumassa DASista? Niin, eli se DAS toimii sillä tavalla, että kun painaa napin pohjaan, niin se palanen liikkuu nopeampaa kuin mitä jos sitä klikkailee. Eli sillä on tavallaan semmoinen tietty kiihtymisvaihe sillä palalla. Eli niin kuin huomaa tästä mun liikuttelusta, jotka on saattanut huomata nokkelimmat. mä teen hyvin paljon tuommoista, että mä liikutan niin kuin täysiä tavallaan reunaan. Että mä pidän pohjassa ja käytän reunassa palasta. Ja sit liikutan sitä esim. Yhden niin kuin takaspäin. Eli sillä tavalla mä saan niin kuin nopeampaa liikutettua, niin kuin tuossa mä tein just silleen. Mä liikutin ihan reunaa ja sit painoin. Ootapa nyt siis, mihin se perustuu? Miksi sitä? Eikö ne tule vaan enemmän matkaa? Tulee enemmän matkaa, joo, mutta mä en pysty, siis tietenkin jos mä olisin tosi nopea naputtaa nappeja, niin mä pystyisin niinku tavallaan tekemään nopeampaa kuin mitä se dash. Mutta mä en ole niin nopea niin kuin täppäjä, eikä suurin osa modernin Tetriksen pelaajista hypertäppä, koska se dash on niin nopea. Mutta sitten kun puhutaan perinteistä Tetriksestä, niin se dash liikkuu 6 freimiä sekunnissa. Kyllä, tiedän tarkat luvut. No siis se ei ole ihan noin yksinkertaista, mutta basically se liikkuu noin 6 freimiä sekunnissa. Aivan. Tavallaan se, että sä naputat vaan nopeaa, niin sä pystyt naputtamaan nopeampaa, jos sä oot treenannut sitä oikeesti tosi paljon. Siinä tietenkin sitten kontrolli menee helposti pois. Mä en itse osaa hypertäpäätä niinku tradissakaan, että se on nimenomaan dashia, mitä mä pelaan sielläkin, mutta periaatteessa niinku voi tehdä aika ilmiömäisiä liikkuja hypertäppäämällä. Mutta tuli kysymys, että miksi Tetriksen pelaajat jättää suoran reijan aina oikean reunaan eikä melkein koskaan vasempaan? Sulla oli äsken vasempaa. Kyllä, mutta suosin oikeaa. Ja siihen on syy. Se syy on se, että tämän on joku laskenut. En minä, mutta... Vähän oot laskenut. En ole. Mulla ei riitä matikkapää tämän laskemiseen, mutta mä oon osannut lukea tämän netistä, että... Tarvii tehdä vähemmän liikkuja, jos pelaa oikeaan laitaan. Täh? Joo, nämä palat suosii oikeita laitaa. Etenkin niin kuin tradissa se käy ilmi, koska niin kuin se kääntösysteemi, mikä on tradissa käytössä, on hyvin erilainen kuin mitä modernissa Tetriksessä. Kääntösysteemi. Eli millä tavalla niin kuin nuo palat kääntyy. Kun mä painan niin kuin kääntönappia, niin mihin kohtaan se liikahtaa. Okay, se toimii tosi eri tavalla niin kuin tradissa. Joo. Ja etenkin siinä se suosii oikeita laitaa. Kyllä. Mutta myös modernissa se suosii oikeita laitaa. Sen takia suuri osa pelaa oikealla laitaa. Tätisi tullut, että oliko tämä se peli, jota se Mimmi pelasi siinä Netflix-sarjassa? Onko tietoa? Nyt.
Nyt tuli paha kysymys. Onko Netflixissä joku sarja, jossa pelataan Tetris? Siis jos on, niin vinkatkaa mulle tää Tetris-sarja. Laittakaa chattiin se. Se olisi kyllä ilmiömäistä. Hei, tässä on tommonen, niinku, tavallaan tommonen varjo-animaatio, joka näyttää, että mihin se palaa putoaa. Sitä ei varmaan ole siinä. Joo, ei ole tradissa ollenkaan. Tai siis tietenkin tradiakin on hyvin monenlaista, niin, mutta niin. Mä en ole ainakaan törmännyt tradiossa. Hei, nyt tulee jotakin kaloja ui. Joo, tää on, mä unohin haipata tätä kenttää etukäteen, mutta siis tää on mun inhokkikenttä. Mä tykkään noista kaloista kyllä, mutta tää eskaloituu todella pahasti, hei, tää kenttä. Hei, mikä homma, että niinku perinteisesti kaikissa peleissä vesikentät on paskimpia. Vesikentät on kyllä paskimpia, ne on varmaan suunnitellut tämän. Hei, nyt kyllä pyörittelit melko pitkään tuossa niinku pinnalla tuolta. Joo, kyllä. Elikkä pyörittelyllä pystyy jonkun verran saamaan aikaa niinku palojen laittamiseen. Jos palaa pyörii koko ajan, niin sulla on periaatteessa enemmän aikaa niinku asetella sitä. Siistiä. Joo, mutta siis olin sanomassa tästä, kun puhuttiin, että vesikentät on huonoja, niin, tää on semmoinen kenttä, että jostain syystä mulla vieläkin toisinaan tulee game overeita tässä pelissä, vaikka olen tätä paljon pelannut, niin kyllä, kyllä. Yleensä tää on semmoinen kenttä, missä mulla tulee game over. Onko tässä jotenkin eniten ärsykkeitä? Ainakin tuo roiskuu tuo vesi tuossa. No joo, se jonkun verran tekee. Tietenkin tämähän on visuaalisesti hyvin niin kuin raivostuttava monessa mielessä. Niin, silleen, niin. Niin kuin, kun yrittää pelata nopeaa ja kalat hyppii naamalle. Koko, siis koko peli, ei pelkästään tämä kenttä. Niin. Mutta myös tämä on ensimmäisiä kenttiä, missä tämä niin kuin nopeus alkaa oikeasti eskaloitua. Okei. Että se... Hei, nyt on muuten Downtown Jazz. Kuunnelkaa tätä ihanaa jatsävelystä. Mutta joo. Niin, siis tuossa kentässä muistaakseni käy nopeudella 15, joka on monissa moderneissakin Tetriksissä nopein nopeus, mikä on. Mutta me tullaan menemään vielä nopeampaa. We've got to go fast. Nyt siis nopeus tipahti jostain syystä. Joo, tää ei oo niinku, nyt se kato tuli takas. Ja se on niinku yksi haaste tässä pelissä, että pitää monesti hyvin nopeaa mukautua siihen, että nopeus vaan vaihtuu yhtäkkiä. Joo. Ja se on niinku, monesti tuntuu siltä, että mieluummin pelaisi koko pelin tällä nopeudella, kuin silleen, että se vähän väliä vaihtelee, koska mä pelaan hyvin eri tavalla, kun mä pelaan tälleen. Tai tällä nopeudella. No ehkä en tällä vielä. Tällä mä pystyn aika normaalisti. Mutta tästä kun menee nopeammaksi, niin, ei pysty tekemään tiettyjä liikkuja, koska modernissa Tetriksessä puhutaan tämmöstä G20, eli Gravity 20 tasosta, joka siis tarkoittaa sitä, että palaat spavnaa automaattisesti vaan tuonne alas. Oho. Että ei ole yhtään aikaa niinku liikutella niitä, kun ne tippuu. Joo. Joka tarkoittaa sitä, että etenkin tuo ympyräpala, niin se jää helposti jumiin. Jos on jotain pikku rosoa, niin se jää saman tien jumiin siihen, koska sitä ei voi pyörittää yli. Mm. Muut palat voi pyörittää jollakin tavalla yli. Hei, niin, tuli chatissa, että pystyy skippaamaan palikoita. Tässähän oli se, että pystyy tallentamaan. Joo, no varsinaisesti se ei ole skippaamista. Niin. Eli tämä on niinku modernille Tetrikselle hyvin tyypillinen järjestelmä. Ja nyt kun ollaan paljon puhuttu modernista Tetriksestä, niin jos jollakin on vielä aivan semmoinen, että mikä moderni Tetris, niin jos olette ikinä pelannut esimerkiksi Facebook Tetristä, niin se on klassinen esimerkki. Facebook Friends tai Facebook Battle, molemmat tämmöisiä hyvin monille tuttuja moderneja Tetriksiä. Mutta niin, hetkonen, mihin tämä nyt liittyy, tämä moderni Tetris? Se liittyy siihen palojen skippaamisen tallentamiseen. Joo, kyllä. Elikkä yksi ero tässä modernissa Tetriksessä on tuo hold-painike, joka siis toimii sillä tavalla, että mä voin laittaa vähän niin kuin varastoon yhden palasen. Elikkä mä painan tämmöistä hold-nappia, ja se pala menee tuonne hold-tilaan, mikä tuolla ylhäällä näkyy. Ja sit kun mä painan hold-nappia uudestaan, niin se palanen, joka on holdissa tällä hetkellä, tulee niin, sieltä. Onko hold tuolla vasemmassa ylänurkassa? Kyllä. No niin. Ja sä näet tuolta oikeastaan ylänurkassa, että näet niinku 4 seuraavaa palaa. Joo. Eli tässä olisi niinku periaatteessa tosi paljon informaatiota, jos vaan niinku kerkeää ajatella. Joo, ja kyllä mä niinku aktiivisesti katon. Aktiivisesti. Mähän en tuijota tuonne missään vaiheessa. Nyt tää alkaa olla aika ikävä tää vauhti.
en tuijota tuonne missään vaiheessa, mutta kuitenkin teen huomioita silleen. Sen takia esimerkiksi tässä normaalisti on kaikki palat samaan värisiä, ne vähän niin kuin vaihtuu kentän mukaan, mutta asetuksista pystyy vaihtamaan silleen, että tämä on modern guideline väritys, eli kaikki modernit Tetrikset pitää, siihen on niin kuin semmoinen tietty säännöslista, jota Tetris Company pitää niin kuin yllä, että nämä asiat pitää olla modernissa Tetriksessä. Ja tuo väri järjestelmä on yksi niistä. Eli mä pystyn vähän niinku katsoa, että no minkä värisiä palasia sieltä on tulossa ja sen perusteella miettimään, että miten mä asettelen. Niin sulla ei tarvi tavallaan niinku, ei tarvi miettiä sitä niinku muotoa sille, kun näkee vaan sen värin. Jep. Mä vaan niinku tiedän sitten. Joskus tulee vieläkin semmoisia, näin monen vuoden jälkeen semmoisia tyhmiä virheitä, että näkee sinisen palaa ja alkaa ajattelee oranssia palaa, jotka on tavallaan peilikuvia toisista. Ja sit se vaan niinku itse varmasti tipauttaa paikalle ja katsoo, että no, eipä se tuohon kuulu. Tuli kysymys, mikä näistä neliöistä on ympyrä? Hyvä kysymys. Siis kaikki neliöthän on ympyröitä. Wow. Klassisessa Tetriksessä puhutaan O-piece. Elikkä O-pala ja O-han on tunnetusti ympyrä. Mut mikä niistä on O? Kaikki. Kaikki neljät on O-paloja. Okei. Mutta nyt on hidas nopeus. Joo, nyt on tämmönen, ja tässä niinku hankaluus on myös se, että helposti huomaa, kun nopeus hidastuu, niin tulee semmoinen olo, että no nythän mä voin chillailla, vaikka tietenkin kellohan käy niin edelleen, joo, että pitäisi muistaa, että tää on speedrun, mutta helposti tulee vähän niinku refleksistä semmoinen, että alkaa vähän himmailemaan. Kyllä. Oho. Sä puhuit kans, kun sä briefailit mua tästä pelistä, että tässä yksi juttu on, että sä yrität koko ajan laskea, että tulisi mahdollisimman niin kuin tasamäärä niitä laineja. Joo, eli neljän kertotaulusta on paljon hyötyä tässä. 48 tähätään ja ehkä on porukka huomannutkin siellä, että tää aina jatkuu samasta tilanteesta, mihin edellinen kenttä on jäänyt. Oi, olipa ikävä. On tuo vaikka tuon. Eli tää jatkuu aina samasta tilanteesta, mihin edellinen kenttä on jäänyt. Joka siis tarkoittaa sitä, että jos mä teen vaikka 50 line clearia, niin sit se on yksi line pois siitä seuraavasta kentästä. Eli mä teen tavallaan turhaa työtä. Eli mä tähtään koko ajan siihen 48. Niin mä niinku aktiivisesti yritän miettiä sitä, että onko mä neljän kertotaululla noitten mun lineen kanssa. Jos on, niin hieno juttu. Sit voi tehdä vaan Tetriksiä. Jos en, niin mä yritän vähän taktikoida silleen, että jos mä oon vaikka, no nyt mä oon 25, hetkonen 26, okei, eli mä oon niinku 2 hukassa. Niin nyt mä yritän tähätä, että mä saisin tuplan tehtyä. Mä rakennan tuplan tuonne. Aha, nyt se meni pilalle. Ei se mitään. Sitten vaan, mutta tää on niinku iso osa Tetristä on just se, että osaa sopeutua niihin tilanteisiin, mitä tulee vastaan. Ja nyt mä kaikki edelleen haluan tuplaa, niin otetaan tuosta. Eli nyt mä oon neljän kertotaululla. Eli periaatteessa, jos mä en nyt ala täällä sotkemaan, niin mä pystyn vaan tekemään Tetristä. Ja se on nopea. Kyllä. Tuolla tuli, että vastaako Lari myös keikkapakun pakkaamisesta? Korreloiko taidot? Tämä kyllä. Itse asiassa hyvin, hyvin relevantti kysymys. Hyvin usein vastaan. Kyllä. Ja sit se on hauska, kun monesti siinä kun keikkapakua pakataan, niin siinä tulee just silleen, että höhö, pelataan Tetristä, mutta se on hauska, kun Lari niin kun oikeasti pelaa Tetristä. Totta. Mutta siellä kysyttiin, että korreloiko taidot? Niin. No jossain määrin. Helposti niinku ajattelee, että Tetriksessä on kyse siitä, että pystyy niinku jotenkin, on organisoitunut. Mutta Oskari, onko mä sun mielestä kauhean organisoitunut elämässä? En ole. Että ei se niinku siinä mielessä välttämättä korreloi, mutta se missä se auttaa tai missä mä oon kokenut, että on saanut niinku arkielämään apua, on semmonen niinku nopeiden päätösten teko. Eli tässä on tavallaan niinku koko ajan pakko tehdä tosi nopeita päätöksiä, pelas nopeaa tai ei. Tetris on siitä täydellinen speedrun-peli, että niinku se on sisään rakennettu se speedrun. Melkein kaikissa Tetriksissä on jonkunlainen nopeussysteemi, että nopeus pikkuhiljaa lisääntyy ja siitä tulee se haaste. Eli jos sä pelaat Tetristä, niin sä vähän niinku jo harjoittelet speedrunia varten. Mutta
Niin, se on varmaan se suurin hyöty, mitä siinä on. Että mä saan nopeaa pakattua tehokkaasti keikkapakun. Kyllä. Siis nyt tuli muuten mieleen, mä oon kattonut kerran yhden dokumentin Tetriksestä. Mä en tiedä yhtään miksi. Jännittävää. Mutta siinä siis puhuttiin niin kuin nimenomaan niin kuin Tetris tavallaan ilmiöstä. Tetris-effekt. kappas. Mutta niin, siinä puhuttiin siitä, että miksi, tai yksi teoria siitä, että miksi Tetris on niin kuin koukuttava ihmisille, on se, että tavallaan kun tässä ei näe muuta kuin omat virheet. Tavallaan se, niin kuin, että jos kaikki menee täydellisesti, niin tuolla ei ole yhtään palikkaa. Mutta aina kun joku menee vähän huonosti, niin siellä on palikoita, mutta... Voikas sen näinkin muotoilla. Mitä mieltä? Joo, kyllä mä koen kauneuden niissä virheissä. Ne on välillä tosi turhauttavia, etenkin niin kuin tässä vauhtiympäristössä. Mutta ne on väistämätön osa Tetristä, ne on väistämätön osa elämää. Joo, kyllä. Eli se on niin kuin jossain määrin hyvin kathartista myös, kun tekee aivan hirveitä virheitä ja on joku vaikka tämmöinen tilanne. No ei täällä nyt mikään hirveän paha tilanne vielä ole, mutta kuitenkin ei välttämättä semmoinen optimaalinen tilanne. Niin sit se, että löytää sen reitin kotiin, niin se on jotenkin, se on hyvä fiilis. Ja se on kyllä koukuttavaa, täytyy myöntää. Joo, kyllä. Joo, ja kyllä mä siinä vaiheessa, kun jossain vaiheessa oltiin tuolla aika korkeilla paikoilla menossa, niin myönnän, että pidätin hengitystä ja sitten kun tyhjeni, niin se tuntui kyllä ihan hyvältä, vaikka ei sitä pelannut. Joo, kyllä tässä on tämmönenkin efekti, että Tetristä on mukava seurata, kun ne ihan samat ilmiöt on siellä. Kyllä, kyllä. Mutta mikä oli korkein nopeus? 20. Nopein. Tässä on vielä semmoinen master mode sitten, jossa lähtönopeus on 20. Okei. Okay. Sitten tavallaan, no, koska niin kuin sanoin, niin... meni kahdella yli. Niin kuin sanoin, niin level 20 on niin kuin silleen, että se vaan spawnaa sinne alas suoraan. Niin saattaa joillekin herätä mieleen kysymys, että miten siitä voi olla nopeampi enää. No sillä tavalla, että kun tässä on modernissa Tetriksessä on niin sanottu lock delay, joka toimii sillä tavalla, että kun palanen osuu tuohon pelikenttään, niin se ei heti lukkiudu kiinni siihen, toisin kuin esim. Perinteisessä Tetriksessä. Vaan se niin kuin sitä voi vielä liikutella, just esim. Pyörittelemällä saa lisää aikaa siihen lock-delayhin ja näin poispäin. Mutta myös näissä kentissä huomaan, sitä ei millään tavalla levelissä näy, mutta joissakin kentissä on nopeampi lock-delay. Oikeasti? Joo, se on hyvin selkeä juttu. Eli se vauhti ei ole ainut, mitä seurataan, mutta se on täysin näkymätöntä. Sitä on niinku vaikea havaita sitä lock-delaytä. Mut tiedätkö sä, että missä kentissä on? No en tiedä ulkoa, mutta musta tuntuu, että yksi syy siihen, miksi mä en tykkää sitä Delfiini-kentästä on just se, että siinä on matalampi lock delay kuin monissa muissa level 15 jutuissa. Koska ei level 15 ole mitenkään pahaa vielä. Yksi toinen moderni Tetris, mitä mä oon viime aikoina pelannut paljon, on semmonen kuin Puyo Puyo Tetris. Joka siis nimensä mukaan sekoittaa Puyo Puyo, joka on tämmönen japanilainen toinen puzzle-peli ja Tetristä. Joo, se ei ole Suomessa niin tunnettu, mutta esim. Dr. Robotnik's Mean Bean Machine-niminen Sonic-peli on periaatteessa sama. Okei. Siinä niinku semmoisia löllöjä yhdistellään ja niitä pitää saa neljännen räjähtää. No anyway, ei puhuta Pujosta tänään, se toiselle kertaa. Mutta taas meni vähän yli, nyt oli ihan tietoinen valinta, kun oli hankala tilanne tuolla. Aivan. Mutta mitä mä olin selittämässä? Niin, Puyo Puyo Tetriksessä nopein nopeus on 15. Ja se on semmoinen, että jos mä pelaan maratonia silleen, että siinä ei ole aikaa, vaan se jatkuu loputtomiin, niin mä pystyn käytännössä virheettömästi pelaamaan sitä loputtomiin. Okei. Että se on sen verran hidas. Siinä on niin pitkä lock delay, että ei tunnu yhtään miltä. Se on aivan semmoista, että no niin, pelataanpa Tetristä. Hei, chatissa fiilistellään Mean Bean Machine mainittu ja ui vitsi, joku muu, joka tietää Puyo Puyo. Joo, pistetään Puyo Puyo -turnaukset pystyyn. No ei pistetä, mä en ole oikeesti kauhean hyvä Puyo Pujossa. Silleen mun piti kelvollisesti oppia pelaan Puyo Pujoa, kun mä halusin Platina Trofin Puyo Puyo Tetriksestä, mutta Mean Bean Machine, ai että, se kaksin pelillä, niin eipä ole paljon parempaa. Sitten tuolla chatissa ollaan ihmetelty myös sitä, että miten voi tykitellä
Tetristä 1100 ja kertoa elämän viisauksia Tetris-viisauksille ja Tetris-vertauksille. Ilmeisesti olemalla hyvä Tetriksessä saavuttaa nirvanan. Aika lailla. Pyritkö nirvanaan, Lori? Miten niin pyriinkö? Oletko? Olen nirvana. Niin. Katsokaa tätä miestä, hän on saavuttanut nirvanan. Kyllä. Joo, siis kyllä niin kuin semmoinen tietty, miten sen sanois? Niin kuin, kyllähän se tulee hyvin selkärangasta, kun pelaa Tetristä näin monen vuoden jälkeen. Että en mä niin kuin ajattele ollenkaan. Mä pystyn aika normaalisti puhumaan. Kyllä mä huomaan, että se jonkun verran ehkä peliin vaikuttaa. Että kyllä mä varmaan pystyisin vähän nopeampaakin vielä pelaamaan, jos mä oikeasti keskittyisin. Mutta hyvin vähän se vie resursseja. Ai, nyt tuli kyllä kolmella yli. Se on jos olisit Tetroidi, niin mikä olisit? Okei, päästäänkö me näihin Tetroideihin? Tetroidi. Onko tuo edes sana? Tetroidi. Mikä sana on Tetroidi? Tetroidi. No. Onko se niinku toi pala? Tetriminoista puhutaan yleensä. Se on niinku ehkä se virallinen. Okei. Mä en tiedä. Tetrispalikka. Joo, Tetrispalikka. Puhutaan näin vaikka niin. Ehkä. Mikä olisit? Haluaisin ajatella, että mä oon tee. Tee? Tee on hyvä pala. Se on, onko tee joka paikan höylä? Se on vähän joka paikan höylä. Ja se on myös semmonen niinku... Mä tykkään ajatella teetä muuntajana. Muuntajana? Joo, eli jos sulla on niinku S tai Z paikka, eli punainen tai vihreä, niin sä pystyt muuntamaan sen aina teellä. Aivan. Tee on hyvä pala, sillä voi tehdä vaikka mitä. Tietenkin cheese-pinnit on kans oma lukuunsa, ne on kaikista semmosia mukavimpia spinnejä, etenkin kun niistä tulee moderneissa Tetriksissä aina ilmoitus, että hei, teit cheese-pinni. Niin se kyllä, on, kyllä. Se on kiva fiilis. Oi. Tuo oli lock delay syyt. Syytetään sitä. Lukittautu ennen kuin painoin. No niin. Mut sä oisit tee. Mä oisin ehkä tee. Haluan ajatella ainakin näin. Mikä sä oisit? No... Musta tuntuu, että niin haluais olla elämässä, tiedätkö, se ratkaisija ja se, joka vie asiat eteenpäin ja näin. Niin sit mä oisin se suora palikka. Mut en mä tiiä. En mä ehkä oikeesti oo se. Mä oon ehkä toi tommonen neljä kertaa neljä. Se on semmonen ympäristön uhri. Se ei oikein niin, voi tehdä niin, mitään. Mä näkisin, että mä oon semmonen. Oho, mutta sitten... Nyt alkaa vähän eskaloida. Mut sitten tiedätkö, kun se löytää oikean paikkansa, niin se on just hyvä siihen. Kyllä. Se on aika lailla näin. Joo, mä itse asiassa eilen, kun siis me puhuttiin vähän näistä Tetris-palikoiden luonteesta, että minkälaiset luonteet niillä on. Niin mä kehittelin... Eikö nimenomaan me ei puhuttu tästä? No nimenomaan ei puhuttu. Joo. Mä vähän niin kuin puhuttiin, että sä häsitään tänne. Kyllä. Mutta mä fiilistelin tätä aika paljon sen jälkeen ja mä keksin jopa tämmösen niin kuin musiikin teorian metaforaan kaikille Tetris-palikoille, että koska... No niin. Mä annan tästä lyhennetyn version, koska joo, tästä saisi varmaan sen viennopan kurssi, jos mä lähtisin avaamaan. Hei, no niin, mä arvaan mihin tää menee. Arva. No niin, toi suora palikka on niin kuin purkaus. Joo, tavallaan. Mutta mä ajattelen näitä palikoita niinku sävellajiin sävellinä. Oikeesti? Joo, niitä on 7. Jaha. Ja jokaisella on vähän omanlainen rooli. Ja kuitenkin kaksi aina muistuttaa toisiaan. Hei, nyt varoitus chatille. Nyt mennään syvään. Nyt mennään syvään. Jos ei äsken vielä oltu. Mä yritän olla sukeltamatta liian syvälle, koska tässä voi mennä tosi syvälle. Anna mennä. Mut siis, joo. Jos mä vaan luettelen, että mikä pala on mikäkin teho. Hei. Ihan niin kuin mennään C-duri-asteikon sävellet järjestyksessä. Joo. Niin C-sävel, ensimmäinen sävel olisi ehdottomasti tuo I. Koska se on niin kuin semmoinen, se on se koti. Koti. Joo, se on koti. Niin. Siihen halutaan niin kuin lopettaa. Aivan. Ja sitten kakkossävel, mä sanoisin ehkä, kakkonen on aika vaikea, koska se on vähän semmoinen pliisu, mutta se voisi olla... joko punainen tai vihreä, eli S tai Z. Niin, mulle tuli mieleen, että näyttää vähän kakkosilta. Sitten mä sanoisin, että kolmonen olisi oranssi tai sininen. Ne on hyvin samanlaisia käytöksiltä. Kyllä. Ja sitten vastaavasti sen kaveri olisi mukavasti terssin päässä, eli missä mä olin menossa. Se olisi niinku vitoone. Eli ne on semmoisia aika levollisia kivoja. Ja sitten... mitä meillä on vielä? No nelonen on sitten tietenkin se toinen S:stä ja Z:sta. Sitten meillä on kutonen. No kutonen on vähän semmoinen muuntaja. Tiedätkö, sä voit muuttaa niinku kaiken sävyyn, kun sä käytät kutossäveltä. Se on vähän niinku, se muuttaa mollituureiksi ja
Se on muuten, niin totta. Se on niinku kutonen. Toi on oikeesti hyvä. Ja sitten ärsyttävänä viimeisenä ei kelpaa oikein mihinkään neliö. Hei. Elikkä se on aina se palanen, josta ajattelee, että ei nyt. Ei, mutta se on... No mutta silläkin on paikka, se niin kuin sanottiin. Se tuo jännitteitä elämään just niin kuin seiskasena. Kyllä, kyllä. Ja tässä nyt mä... Ja sen kautta on hyvä päästä kotiin. Joo. Hei, totta. Kyllä. Mutta se ei välttämättä ole totta ton palasen kanssa. Ei. Sanotaanko näitä teoria on kesken? Joo, tää on keskeneräinen teoria, mutta katsotaan, että mihin se mun graduun lähtee sitten. Mut joo, meillä alkaa yllättävän lähellä olemaan loppu. Onko oikeesti näin? Se vaan kulkee, kun on hauska. Meillä on onkohan tää viieneksi viimeinen kenttä tai jotain? Että vielä ehtii viimeisiä kiperiä kyssäreitä, no on tässä vielä aikaa, 10 minuuttia. Neliö on tän pelin lokrinen asteikko. Siellä olen ananas viisauksien äärellä. Kyllä. Sitten joku sanoo, että musateoria psykoosi tulille. Mitä palikoita tarvii C-Mai at 7, risti 11, B9, risti 11 sointu. Nyt on kummallisia lisäsävelmerkintöjä. No siis nyt jos lähdetään puhumaan tämmöstä niinku risti 11 lisäsävel-osastosta, niin sitten meidän pitää mennä niinku lyydiseen asteikkoon. Ja miten me voidaan käyttää, kun me puhuttiin C-duri-asteikon sävelistä pelkästään. Niin sitten meillä pitää vaihtaa meidän ykkönen. Mä oon miettinyt tätäkin asiaa. No niin. Koska nämä palaset tavallaan, kun niitä kääntää, niin nehän voisi olla vähän niinku ylennyksiä tai alennuksia. Elikkä siten me voitaisiin niinku kääntämällä paloja. Mä en nyt jaksa alkaa miettiä, mikä se oli se sointu. Siinä oli liikaa tavaraa. Ja se oli oudosti ilmaista, mutta se oli joku lyydinen asia. Se oli joku lyydinen asia, niin lyydiseen asiaan me voitaisiin ottaa ihan C, E, G, H, sitten otetaan sieltä se fissä. No mikä meillä olisi fiss? No fiss olisi niinku, se olisi joko punainen tai sininen, ei kun punainen tai... Siis pärjien sanominen on yllättävän vaikea, kun tullaan Tetristä. Punainen tai... Vihreä. Noniin. Joka olisi käännetty. Niin sit se olisi vähän niinku ylennetty täällä. Tai siis ylennetty tässä tapauksessa. Nyt tää vaatii kehittelyä. Jotenkin enharmoniset vastineet vois kansia esittää. Nyt mä katsoin jotenkin väärin. Mä elin yhden palaa edellä tuolla, kun katselin sivusilmällä. No niin, mä jotenkin laskin, että olisi se 48 tuntia. Mä olin laskemassa jo ohjaamme kävelemässä kotiin. No ei nyt ihan, tää ei lopu vielä, että älkää ottako aika. Ja 3 yli tietenkin. No niin hei, mitä nyt tapahtuu? On tässä vielä siis joku näkenä. Okei. 50, nyt mä tiedän, kyllä. No niin. Elikkä tässä on niinku 4 kentän satsi, sit tulee tää results-ruutu taas, ja sit tulee viimeinen kenttä, joka on se 90 vaihe, että on meillä mikä tässä. Mikä on muuten tässä nyt niinku maksimileveli tässä? Niinku siis niinku personal leveli. Sulla oli 96. Se on 100. Mä en ole ehtinyt pelata niin paljon. Mä tosiaan siis aloitin tämän nimenomaan sen Tetriksen ihan vaan vauhtijuoksu mielessä. Ajattelin, että haluanpa mennä jotain juoksemaan. Niin otetaanpa peli haltuun ja tämän pelin otin. Eli milloin tämä tapahtui? Olisiko se ollut helmikuussa, kun mä pelasin tätä ekaa kerran? Joo. Että aika tuore tapaus minullekin, mutta tietenkin modernit Tetrikset on hyvin samanlaisia, että ei voi sanoa, että mä oon päässyt tälle tasolle niinku niin. Mitä sä pelasit ennen tätä? No ennen tätä mä pelasin, mulla oli justiinsa tuossa viime vuoden lopulla vai tämän vuoden alulla, mä pelasin Puyo Puyo Tetris 2, joka julkaistiin ihan vasta. Joo. Ja sitten... mä oon pelannut sitä Tradia nyt oikeastaan vuoden aika tiiviisti. Elikkä siis nimenomaan Nestetristä, kun Tradeja on monenlaisia, mutta nimenomaan Nessille. Joo. Ja sitten Puyo Puyo Tetris 1 pelasin tuossa vähän aikaa sitten. Ja sit oikeastaan sitä ennen mä oon pääsääntöisesti pelannut Facebook Friendsia, joka on Facebook Friendsia. Tetris Friendsia, joka on se Facebookin semmoinen NS-perus Tetris. Okay. Ja oon mä niinku muitenkin silleen testaillut ja näin poispäin, mutta... Voiko sinne Facebook-Tetriksessä lähettää pyyntöjä kavereille, että antakaa mulle jotakin elämiä valikoita? No ei oikeastaan, siinä oli top-lista ja tähän itse asiassa liittyy hauska tarina, että miten mä aloitin Tetriksen peluun. No niin. Mä näin tää oli yläasteella... Hörppäsin mä vettä, sori. Anteeksi, juon vettä.
Niin, mä olin yläasteella ja me oltiin tietokoneen luokassa. Joo. Kavereitten kanssa välitunnilla, as one does. Ja sitten mun kaveri alkoi pelaa Tetristä ja se oli ihan törkeä hyvä. Okei. Kaveri nimi on, no mä sanon etunimi, hän oli Jani. Terkkuja Janille, jos oot yleisössä, et ehkä oo, mutta kuitenkin. Joo, katoin vierestä ja sit sanoin Janille, että tiedätkö, mä oon sua parempi Tetriksessä. Ja en todellakaan ollut. Mä olin niinku joskus lapsena varmaan 3-vuotiaana koittanut vähän Tetristä. Joo, ja silleen niinku, miten nyt en Tetrikseltä voi välttyä elämäänsä, mutta en ollut hyvä Tetriksessä. Olin todella surkea siinä. Aivan. Ja sit mä jotenkin uskoin sen, kun mä sanoin, että mä oon sua parempi. Ja sit siitä tuli mulle semmonen aivan niinku pakko mielle. Mä niinku pelasin ihan liikaa. Tuntikausia päivittäin. Mun semmonen perus tekeminen iltasi oli, että mä laitoin Friendit pyörimään ja pelasin Tetristä. Ja sitten mä kipuusin siellä top-listalla. Pikkuhiljaa jätin mun kaverit jälkeen, kun siellä oli enää Jani. Loppuvastus. Kyllä. Ja mä olin silleen, että okei, this is the real deal. Mä oon tullut näin pitkälle, mä en voi lopettaa. Ja muutaman kuukauden jälkeen siitä hetkestä mä tosiaan voitin Janin ennätyksen. Ja sitten jotenkin rakkaus Tetrikseen jäi, että vaikka siitä tuli vähän tyhjä olo, että ketä vastaan mä nyt kilpailen, että en tunne ketään, jonka kanssa kilpailla. Oliko tyhjä olo? Niin, no ehkä. Ehkä vähän. Vähän tyhjä olo, mutta niin. Sitten mä kuitenkin tein siitä semmoisen jutun, että voin pelata itseäni varten. En tarvitse kilpailijaa. Aivan. Mutta jos siellä on yleisössä kovia Tetriksen pelaajia, niin pistäkäähän viestiä mulle tulemaan. Mielellään etsin versushommia muihin ystäviä. En ole hirveän hyvä itse asiassa, niin hullua kuin se onkin, niin en ole hirveän hyvä versus Tetriksessä, koska se nojaa paljon enemmän spinne ihan muihin, jotka on vähän semmoisia, että mä oon alkanut treenaa niitä nyt silleen vähän aktiivisemmin, mutta en oo ikinä niinku oikeastaan pelannut silleen edes modernia Tetristä. Vaan oon nimenomaan niinku tehnyt Tetriksiä. Pelannut vähän niinku tradia, mutta modernina. Mm. Nyt on villin näköinen kenttä. Joo, tää on villi. Tässä on hyvä biisi kans. Äsken oli ihan lauluja tossa biisissä. Joo, kyllä näissä muutamissa. Joo. Mites? Hyvä jotenkin kiinnittänyt huomiota. Siis todella tiukka groove monissa biiseissä, huhhuh. Kyllä. Onko tietoa muuten, kuka on säveltänyt? Ei oo tietoa. Mä käsittääkseni siis useampia säveltäjiä. Mm. Että ihan niinku pop-artisteilta biisejä kerätty. Nyt pitäis saa sinkku. Otetaanpa tuosta. Ai, jäi vähän likaiseksi, mutta ei se mitään. Montas kenttää meillä on? Onko tää se ilotulituskenttä? Ei, kun tää on tämä. Tää on tämmönen. Näyttää portalilta. Skifi. Joo. Tässä on vähän semmoista portaleista. Ootapa, missä? Onko tää nyt avaruusseikkailu? 2001. Mä en uskalla puhua tästä. Siis mun yksi suurimpia syntejä on, että mä en oo kattonut avaruusseikkailu 2001. Joo, mäkään en oo kattonut, mutta mä oon kattonut sen Simpsonin version. Mä uskon, että se on ihan tarpeeksi. Joo. Kyllä mä veikkaan, että se on aika lailla sama. Se on varmaan ihan yksi yhteen. Eikö ne ole samaa mittaista, mitä 20 piirtein. Minuuttia? Niin, suurin piirtein. Joko räjähti kommentit pihasta? Ei oo vielä. Pelkäsin, että mä möläytän jotain tämmösiä julkiseksi tämmösiä jotain luurankoja kaapista. Kyllä. Näinhän se kävi. Hei, mulla on muuten yksi siis tämmönen luuranko. Tetris-juttu. Siis yksi sukulainen lasi se oli aivan mielettömän hyvä. Se oli yhteen aikaan oli telkkareissa, vanhassa semmoisessa putkitelkkareissa. No ei vanhoissa, mutta kuitenkin. Oli siis niinku pelejä. Sä ihan joltain 80. No niin, mutta siis niissä oli siis pelejä niissä telkkareissa, niin. Mitä pystyi pelaamaan. Siinä oli semmoinen kummallinen Tetris, missä joo. Oli semmoisia jotakin vihanneksia ja kaikkia pommeja. Aivan kauheita, ne on ihan hirveitä. Joo. Mutta se oli tosi hyvä. Se pelasi sitä ja se oli niinku silleen, että se vaan. Se pystyi pelaamaan sitä. Se pystyi pelaamaan, se oli maailman paras. Sekin on jo kovaa.
Kyllä. En mä usko, että kukaan pelannut niitä niin kauan, että pystyisi pelaamaan. Niin. Joo, aivan hirveän tuntuisia. Ja se on jotenkin hassua, kun helposti ajattelisi, että Tetris. Että palat tippuu alaspäin. Eihän siinä tarvitse paljon pelimekaniikkoja jotenkin hioa. Mm. Mutta yllättävän paljon on eroja ihan niin kuin modernin Tetriksen sisälläkin. Mm. Eri Tetriksissä. Hei, useamman kerran taas kysytty, että ootko pelannut Tetris 99? En ole. Tähän vastasin jo aiemmin, niin, mutta kyllä. Vastataan nyt striimin tulleille, että en ole. Ja olet sitä harmissasi. Olen todella harmissani, että Switchejä saa antaa lainaan. Ja saa kutsua johonkin outoihin Tetris-bileisiin, jos jossakin alamaailmassa on semmoisia. Multa jäänyt huomaamatta, niin mielellään tuun. Mutta tota, itse asiassa just eilen tämä yksi mun kaveri laittoi mulle snappia, että se oli ostanut Switchin. Ja sanoin hänelle, että tulen sitten pelaamaan Tetris 99 sinun luo. Että terkkuja Lindalle sinne, jos olet katsomassa. Jostain syystä chatissa puhutaan Tetris-bileistä. Oh. Ollaanko Tetris-bileissä pukeutuneena blokeiksi? Oi että, se olisi ihan mahtavaa. Tetris-bileet. Viimeimään voisi olla T-pala. Miten sä olisit T-pala? Niin kuin siis niinku pukeutuneena. En mä tiedä, tekisi semmosen T-muotoisen asu. Sehän on aika helppo lopulta. Mutta olisiko se silleen, että se olisi vaan niinku, tiedätkö, niinku olisi kädet näin, ja sit se pää olisi niinku tavallaan se, niinku, vai... Mä en voinut katsoa sun kuvausta hirveän joo, hyvin. Ymmärrän. Tuo T-paita oli hyvä. Siis selitä vähän tarkemmin vielä. Eli kädet olisi... Elikkä siis sulla olisi niinku, tavallaan, niinku, jos miettii, että se olisi silleen, niinku, vaakatasossa silleen, että se tavallaan kun on ne kolme palikkaa näin, sit se yksi palikka, mikä teki niin. On tavallaan se varsin osoittaa niin, se olisi... ylöspäin, se olisi sun pää. Ei. Kyllä mä näen, että se olisi niinku silleen, että sun kädet olisi niinku ne palat. Jotka sun pitäisi pitää käsiä koko ajan sivuilla siinä niin, asussa. Niin, kyllä. Joo, mutta sitten sun jalat olisi niinku se. Aa, mä oon mittasuhteet, että se on niinku... No ei nää. Kai nyt kukaan niitä katso. Jos se asun tekisi semmoiseksi, että se niinku ei jatkuisi se kuvio niinku jalkojen alaosaan asti, vaan että olisi vaikka jotkut mustat leggingsit tai jotkut sen alla. Kyllä vain. Hei, nyt on tämmösiä jotakin siistejä lintuja. Joo. Tää menee niin nopeasti ohi nää kenttä, että joo, kun tässä höpöttää ja katsoo chattia, niin ei niinku kerkeä nähdä. Mutta suosittelen kyllä, tota, Oskari, sä saat tän pelin tietenkin multa lainaa. Mulla on tää CD:llä. CD:llä, Blu-ray-levyllä, mikä se on. Kovaa. Tämmönen, muistatteko näitä? Tämmönen näin. Oi. Niin, ei muuta kuin... Mutta suosittelen kyllä kaikille muillekin yhtään puzzle-peleistä kiinnostuneille. Tää on aivan äärimmäisen hyvä Tetris. Joo. Aha. Joo, nuo vähän ei, pahoja tuommoista, että rupeaa kaivaa jotain levykoteloa repuusta kesken kaiken. Kun, pahoja tuommoiset. Niin vaikka onkin tauko menossa, niin periaatteessa tässä pitäisi niin koittaa painaa mieleen aina seuraava palaa. Mä oon vähän laiskasti tehnyt sitä tänään. Mutta se nopeuttaa aika paljon, kun on etukäteen mietittynä. Kun tää tosiaan lähtee aina samasta tilanteesta, niin jos on etukäteen mietittynä, että mitä teen seuraavaksi, niin se nopeuttaa kyllä paljon. Niin. Mut nyt me ollaan tosiaan tultu viimeiseen kenttään kyllä. Onko tsekata, näin? Tsekata vielä tuolta nuo lainit alhaalta. Kyllä se on näin. Eli ohjeistusta tuottajille sen verran, että kun tuolla on tuo... counteri alhaalla, niin silloin kun mä saan 90 siihen täyteen, niin on aika. 90. Jos en game over, se olisi tosi kiusallista. Lievästi. Oi! Luulin, että stäkkäsin liian korkealle. Nyt pitää vähän keskittyä. Noniin, nyt. Kaikki hiljaa. Noniin, nyt ei enää hätä. Ai nyt ei oo enää hätää, mä oisin vielä. Ei, kaikki on hyvin nyt. Ai nyt on, okei. Okay. Äsken oli paha tilanne, mutta nyt kaikki on hyvin. Okei. Okay. Mitä stressi. Mitä mä oon vaan? Ja nyt mä yritän downstackata mahdollisimman paljon, eli downstackkääminen nimensä mukaan meinaa sitä, että mennään vaan alaspäin, kaivetaan reittiä tuonne, koska mä oon tavallaan jo tehnyt sen työn, niin nyt kun tää tulee loppumaan kohta, niin mä haluan tavallaan niin kuin,
haluan sen sadon myös siitä mun tekemästä työstä. Ehkä nyt on niin kuin sadonkorjuun aika. Nyt on sadun. Sadunkorjuun aika, kyllä, kuulit oikein. Kyllä. Nyt me ollaan silleen mukava alhaalla, kun aletaan olla pikkuhiljaa täällä, niin voi alkaa tekemään taas Tetrikseen, jos tässä kerkiä. Mutta lainit loppuu kesken. Niin loppuu. Hei, aivan mieletöntä. Noniin, nyt vaihdetaan Tetris-moodiin, vaikka tuonne jää tuo yksi. Anna mennä. Voi myöhemmin vaikka. Oho, itse asiassa eipä tää olekaan ollenkaan hyvä homma. Oi, otetaan vähän tyhjentelyä. Nyt kyllä ei tullut hirveän hyvää tästä grande-finaalista. Paljon jää roskaa, joka tarkoittaa, että siinä on mennyt aikaa hukkaan, mutta aika, se oli siinä. Oi. Ja tämä peli vähän niin kuin jatkuu vielä tässä Tetris-efektissä. Tämmöinen keskeinen mekaniikka on tämmöinen zone, jota me ei nyt käytetty ollenkaan tämän speedrunin aikana, koska se vaan hidastaa. Niin miksipä me käyttäisiin sitä. Wow, miten mutta tämä siis toimii silleen, että mä voin periaatteessa tehdä Tetristä isompiakin clearejä. Mä yritän nyt tähdätä Perfectrixeen. Sainko? En yhtä vaille jää. Eka heksa Tetris tuli siitä, mutta what? Mä veikkaan, että ei saa tästä enää rakennettua Perfectrista. Yleensä aika ei riitä ainakaan mulla niin kuin alhaalta ylös asti rakentaa sille, että sais yhdellä kertaa. Ees mä en ole niin nopea. Oi. Mut silleen, jos haluaa nähdä hyvää tämän nimenomaisen Tetriksen peloutta ja haluaa nähdä, että tätä zone-mekaniikkaa käytetään hyvin, niin semmonen striimaaja kuin Wumbo Tise on aivan älytön tässä. Se on niinku ihan hullua, mitä kaikkea se tekee. On siis tietenkin monia muitakin tosi hyviä zone-pelaajia, mutta se on aivan niinku siis mykistävän hyvä. Okei. Muitakin. Mainittakoon esim. Blink, joka on muutenkin hyvin. Ja Lumoluuri. No, mä en tässä zoneessa ole niin hyvä. Ah. Käytännössä siis mä oon kerran pelannut tän kasuaalisti läpi ja muuten pelkästään speedruneja, niin mä en oo juurikaan käyttänyt tätä zonea, niin mä en oo hirveen hyvä siinä sen takia. Kyllä, kyllä. Mut semmonen, mitä meillä muuten aika näytti? Aikahan oli 48. Joo, aikahan täällä oli 48 minuuttia 7 sekuntia. 48 RTA. 17, joo. Ei ollenkaan huono. Mä itse asiassa just tänään aiemmin tein uuden PB:n, joka oli 46 ja unohin jo 26, olisiko ollut. No että ei kauaksi jäänyt. Niin, pari minuuttia jäi siitä. Niin, eli tuo aika, mitä tuo peli otti, niin se oli niinku se pelattu aika. Joo, siinä ei laskettu niinku se niitä, ei ollut niinku niitä vali, tai niitä niinku siirtymiä sun muita. Tämä, jep. Mutta mitä meillä näyttää kello? Onko meillä seuraava runaaja jo tulossa? Laitetaanko me kamat kasaan vai? No meillä on vartti seuraavan pelaajan, mutta jos haluat muutaman minuutin näyttää jotain, niin näytän vaan. Mutta mä näytän muutaman minuutin. Mennään ihan maraton modelle. Ja mä näytän nyt muutamia tämmösiä, toivottavasti tää toimii ilman nettiä, toimii tänä. Näytän muutamia tämmösiä niinku perusmodernin Tetriksen liikkeitä. Ihan vaan niinku, nyt ei sitä käytä nopeaa, vaan nyt vähän niinku katsellaan, että miten ne spinnit esimerkiksi toimii. Elikäs, mitähän mä lähtisin rakentamaan? Lähetänpä rakentamaan. Ei tuohon saa. No, mä teen vaikka. Tää on niinku se NS-peruspinni, mitä tehdään hyvin Tetriksen paljon. Tetriksen perusteet 5 opintopistettä jatkuu. Kyllä. Jatkuu, jos jatkuu. No niin, tässä on T-spin, eli tää on niinku se NS-perinteisin spinni. Sitten lähdetään me tekemään vähän jotain erikoisempaa. Ei, tää ei muuten toimikaan vielä. Elikkäs tässä olisi, toimisiko tämä? Joo, oi. Se oli ei tuo voi mennä tuon. Ei se voi mennä niin, mutta niin se vaan menee. Sä teit tuossa jossakin keitossa teit semmoisen, että sä otit tuon pitkän palikan jotenkin sille sujautit sen silleen vaakatasoon sinne jonnekin väliin. Se oli aivan mielettömän hieno. En muista, että olisin tehnyt, mutta olen saattanut tehdä. Joo, se oli semmoinen, että se, niin se oli niinku gnarly. Mä otan start over, niin saadaan vähän mukavammin rakennettua e-spin. Niin. E-spin. Joo, e-spin. Eli ne on aina niiden palojen mukaan nimetty. Saataisikohan me se tehdään tuohon. Tätä joutuu pikkusen miettimään. En mä halua tehdä tuommoista. Joo, siinä on täydellinen. Tuonne saadaan T-spinnikin. Ui, vähän niin sinne. Ekstrana. Niin. Eli no, esim. Tämmönen ei tuonne, tilanne. Ei, joo, ei sinne voi mennä. Niitä voi tehdä kaikkia labyrinttejäkin ja muuta.
Mitä? Niin kuin, että niitä voi ketjuttaa. Ne on vähän vaikeita silleen ruveta rakentamaan, niin en ehkä tällä aikataululla rupea siihen projektiin, mutta voi tehdä hyvin erikoisia liikkeitä niillä. Sitten mitäs muita spinnejä meillä on, mitä meillä on nähty. Hei, yksi mun lemppareista. Ei me tarvita startoveria ehkä tähän. Tää on vähän vaikea rakentaa, mutta vahingossa se aina syntyy, mutta koitapa sitten tahallaan. Elikkis... Mihin pyritään? Me pyritään, ei mä syssin. Tää on vähän haastava pieni hetki, jos... Joo, tuossa. Joo. Elikkä tämä. Ei! Kyllä. Toi. Elikkä niin kun käytännössä kaikki muut palat pystyy pyöräyttämään tosi outoihin niin kun tilanteisiin, paitsi tuon neljä. Mut joo, ehkä mä sillä sanon kiitos sekä tekniikalle että Oskari sinulle, että kaikille katsojille. Oli mukava tulla heittämään vähän Tetristä. Ja toivon mukaan täällä porukka innostui aiheesta ja ottakaa ihmeessä Tetris pelaamiseen. Tää on mahtava peli ja hyvin helposti lähestyttävä. Joo. Jep. Kiitos minunkin puolesta. Kiitos. Tätä oli miellyttävää katsella tälleen liveen. Joo, kiva. Kiitos. Cool.